Erittäin hyvää päivää, rakas YouTube-kansa. Se on lauantai 30. päivä toukokuuta. Olen matkalla Porvoon PTV10 hankkimaan nopean pumpin itselleni päälle, koska tämän jälkeen mulla on 2 kokonaista tatuointipäivää varattuna kaulaan. Tulee lisää, tai tulee mustetta, ei siellä ole mustetta yhtään tällä hetkellä, mutta ihon tulee lisää mustetta, eikä tattuu päivä. Ja tosiaan työkuviot etenee mukavasti sillain, että alkaa tuo mun ulkomaanmuuttohommeli vähän selkeentymään. Tosiaan joku kyseli multa, että minkä takia mulla on YouTubessa kommentointimahdollisuutta päällä. No, se syy on se, että mulla on liikaa näitä kanavia, mulla on somekanavia, joista tekään ette edes tiedä. Elikkä mulla on muitakin somekanavia olemassa kuin pelkästään tää testotimuhommeli. Ja ei vaan pysty kuluttaa niin paljon aikaa, että kerkeis kaikki vastaamaan, joten mä otan nyt Snapchatista ja YouTubesta kommentoinnit pois. Ja Instagramissa voitte kommentoida sitten tai lähettää mulle viestejä, jos on jotain kysyttävää asiaa. Eli laittakaa mun Instagram-seurantaan, niin siellä voitte ottaa mun yhteyttä. Siellä on paljon helpompaa hallinnoida tätä keskustelua somessa. Ja toinen syy tietenkin on se, että minkä takia mun YouTube-kanavalle ei ole kommentointimahdollisuutta, niin ette te kommentoi Netflixissäkään jokaiseen jaksoon tai sarjaan, kun te katsotte. Mun YouTube-kanava on viihdekanava. Katsokaa, nautikaa, viihtykää ja sitten mielipiteet voitte jättää itsellenne. Hyvä jumppa, se olisi nyt matka kohti Tattoo Studiota, mutta tajusin äsken kun olin kotona, että mulla ei ole ruokaa mukana. Vittu. Eli me joudumme menemään kauppaan ostamaan hätäruokatarvikkeita. Katsotaan mitä mä löydän nopeasti erittäin kiireisellä aikataululla itselleni evääksi tuon tatuoitin piirapenkkiin. No voihan snickerdoodle. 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 Okei. Okay. Ihan humpuukin juttu, mut mä otan silti. Fuck it. Lisää humpuukin. Otan silti. No niin. Ei kuivaa löytyy jo. Pikku hiljaa. Pikku jaksas vielä vähän reenata, niin saattais löytyä. Koska edessä on erittäin ikävä päivä, niin otan vähän vielä. Okei, okay, tää menee ihan täydeksi herkutteluksi. Me herkutellaan kuitenkin terveellisellä proteiinilähteellä. Jokaisessa herkussa täytyy olla proteiinia, että se on ok. Okei, mä kusetin tän. Mä otin kuitenkin karkkipussin, mut vaan sitä varten, jos mun verensokerit droppaa kesken ton tatuoimisen, niin toi vähän sitten saattaa jopa jees asiaa. Okidoki, täällä me ollaan. Moro! Hyvää päivää. Moro. Kato, sun nännit pääsee YouTubeen. Karlo, miksi teillä on Satisfyer täällä? Hyvä kysymys. Tää on kuumin mittari. Näyttääkö tähän Satisfyerille? Kyllä mä mun klitoriksen tonne voisin laittaa. No niin, no niin. Katsotaas mitäs mestari mulle piirtää tänään. Mestarilla on aina vapaat kädet tässä hommassa. Niin. Tää on meidän suunnittelema kuva kuule. Meidän suunnittelema. Mut. Suunnitellaanko valmiiksi vai toi toinenkin? Joo, mutta pitiks meidän laittaa heppa isommaksi? Eiks me vähän puhuttu? Näyttääks toi sun mielestä, että se ukko on vähän liian iso sen hevoseen nähden? Eli kato, mihin tahansa saa tulla tavallaan mustat. Eli sä voit leikkaa partaa täältä halutessa sinä, jos tarvii tilaa. Joo. Tänne epäkkääseen saa tulla. Ja mieluuten sille, että se alkaa ihan täältä ja voi mennä pitkällekin tonne. Mutta tästä ja tähän asti mä halusin mustetta tavallaan. Että se tekis tommosen lihasten myötä sen liikkeen tavallaan. Se luos vähän illuusio, että rintaliasta tulisi enemmän esille, kun tuossa on mustaa. Mutta se ei saa missään nimessä tulla yli sen viivan. Joo. Se onnistuu. Eikä se voisi laittaa feidiä tai jotain tonne. Niin. Niin, että rintaliaksen päälle ei, mutta se pako joo. Joo. On my
Bujaa! Ja päivä numero 2 lähtee käyntiin. Toinen puoli saatiin kivasti valmiiksi. Toisella puolella on stensilit. Ja taktiikka on taas samanlainen. Eli aluksi me aloitetaan ruoalla. Hyvä ruoka, parempi mieli. Eli täytetään Timon ruoalla. Siinä mulla on hyvissä suun voin olla tässä ottamassa tatuointia taas kaulaan. Karlo syö kebab. Mä otin tämmösen fitnessruoan, eli lehtipihvi lohkoperunoilla. Mustutaan kebabit naamaan ja kohta alkaa taas ihotummumaan. I was sipping Moet for 2 years straight to the face. Champagne belly bubble still won't go away. Last year my best man hit a stain with bare face. Now he's got a LB on the wall, that's cold case. I wake up with pain sometime and never go away. Wonder why I balance on my knees when I pray. In my city gritty, gotta keep it on your waist. Or you might be a victim, they'll find you DOA. I can't lie, really been addicted to you. All of my attention I've been giving to you. Erittäin kivulias viikonloppu on ohitse. Nyt voin kyllä myöntää, että valitin ääneen useammankin kerran. Mut niin tein minäkin. Niin valitti Karpokin. Ei ollut helppo homma Karpollekaan, koska työasennat olivat mitä olivat. Olemme molemmat erittäin väsyneitä, joten kiitos kun katsoit videon alusta loppuun. Muista suba-kanava, peukuttaa videota ja nähdään heti ensi kerralla.